Oikein mukavaa iltaa kaikille ja lämpimästi tervetuloa koko Suomen yhteiseen vanhempainiltaan. Hyvät ystävät ja erityisesti hyvät vanhemmat, tänään ollaan erittäin tärkeän asian äärellä ja uskalla väittää, että varsinkin monissa lapsiperheissä hyvin ajankohtaisen asian äärellä. Lyhyesti kerron tässä, homman nimi on siis se, että seuraavat tunti 15 minuuttia keskustellaan hyvin monipuolisten näkökulmien kautta aiheesta, kuinka tänä päivänä meidän kaikkien vanhempien tulisi suhtautua digilaitteisiin, erilaisiin älylaitteisiin, erityisesti meidän lasten näkökulman kautta. Mitä vaikutuksia näillä erilaisilla älylaitteilla on meidän nuorisoon ja mitä me aikuiset ja vanhemmat voimme omalla esimerkillämme tehdä. Meillä tulee siis olemaan 9 aivan loistavaa eri alojen asiantuntijaa täällä panelisteina. Ja käydään niin, että 3 eri jaksossa aina 3 panelistia kerrallaan keskustelua. Ja me ollaan pikkusen myös teemotettu näitä keskusteluosioita. Ensimmäisessä osiossa teemana on lasten hyvinvointi digiajassa. Sen lisäksi puhutaan someajan vaikutuksesta lasten hyvinvointiin sekä vuorovaikutukseen ja totta kai nostetaan myös vanhempien roolit sekä rajat. Mutta nyt pidemmittä puheitta, jotta päästään heti pureutumaan tähän hyvin kiinnostavaan aiheeseen, esitellään tämän ensimmäisen osion panelistit. Oikein hyvää iltaa, tervetuloa Laura Puusaari. Olet Kiitos. Elisalta digiasiantuntija sekä liiketoiminnan johtaja. Tervetuloa. Kiitos. Sitten siellä vastapäätä Mannerheimin lastensuojeliiton mediakasvatuksen asiantuntija Rauna Rahja. Tervetuloa. Hyvää iltaa kaikille. Ja sitten Aivot Eka-kampanjan perustaja, Aivo-asiantuntija Moona Moisala. Tervetuloa. Kiitos. Ja kiitos myös kutsusta meidän kaikkien puolesta, Moona. Lähdetään heti sillä hyvin oleellisella kysymyksellä. Minkä takia tämä Aivot Eka-kampanja on haluttu perustaa, koska tässä on vähän sellainen syy-seuraus, Moona, sinähän olet tämän kampanjan perustaja. Joo, ehkä lähtökohta on ollut vähän itsekäs. Mun oma lapsi on aloittamassa syksyllä koulutiensä ja asiantuntijana mun olisi helppo sanoa, että tutkimustiedon valossa ei kannata vielä hankkia sitä älypuhelinta. Mutta sitten äitinä mä totta kai mietin, että mitä jos se mun lapsi jää ulkopuoliseksi ja siinä on se ryhmäpaine, mikä vaikuttaa siihen päätöksentekoon. Ja sitten mä ajattelin, että vitsi olisi mahtavaa, jos me yhdistettäisiin vanhempina voimamme, hyödynnettäisiin sitä joukkovoimaa ja tehtäisiin yhteinen päätös. Että hei, maltetaan vielä, että ei ihan vielä sille ekaluokkalaiselle sitä älypuhelinta. Ja sen takia tämä kampanja perustettiin ja saatiin heti mahtavia yhteistyökumppaneita mukaan tähän matkalle. Ja me halutaan myös tässä kampanjassa tarjota tietoa ja tukea sitten niihin perheisiin, jossa niille pienille koululaisille on sitten jo ehditty hankkia se älypuhelin, että miten voidaan turvata se lasten aivoterveys ja hyvinvointi digiajassa. Ja sen takia myös tämä koko Suomen vanhempainilta on nyt sitten järjestetty. Tämä on aivan loistava idea, sanoin jo tässä vaiheessa, ja tätä keskustelua on nimenomaan erittäin tärkeää käydä yhdessä ja eri tahojen kanssa, joten se taakka ei jää kenenkään vaikka vanhemman harteille yksin. Laura, siinähän oli hyvät perustelut jo, mitä Moona tähän kampanjaan liittyen kertoikin, mutta miten itse näet, onko vanhempien suhtautuminen digilaitteisiin muuttunut tässä viime vuosien aikana, ja jos ja kun on, niin millä tavoin? Joo, kyllä me nähdään, että vanhempien suhtautuminen on selkeästi muuttunut. Itse asiassa viime aikoina nähdään myös se, että lastenkin suhtautuminen alkaa muuttua näihin älylaitteisiin. Eli jos me ajatellaan nykyisiä 4-luokkalaisia, jotka on kohta 5. luokalla, kesän jälkeen käytännössä heille kaikille hankittiin älypuhelin, kun he aloitti koulun. Ja sen jälkeen se muutos on ollut tosi voimakas ja tosi nopea. Ja tänä vuonna me arvioidaankin, että noin puolet ekaluokkalaisista lähtee kellopuhelin kädessä kouluun, eikä älypuhelin kädessä. Eli vaihtoehtoja on ja vaihtoehtoja hyödynnetään tosi paljon tänä päivänä. Se on loistavaa, että on vaihtoehtoja ja ehdottomasti myös varmasti kaikki tutkimustieto, mitä meillä tällä hetkellä on saatavilla, tukee tätä muutosta, mistä just kerroit. Joo, me nähdään esimerkiksi meidän omasta asiakasdatastakin, että se käyttäytyminen muuttuu tänä päivänä ja me tehdään itse paljon asiakaskyselyitä ja sieltäkin nousee näitä asioita esiin, että myös vanhemmat on alkanut heräilemään ja pohtii selvästi sitä, että mikä on sitten oikea ikä hankkia lapsille älypuhelin tai mikä on oikea ikä hankkia mikäkin laite ja mitä laitteita ylipäätään on olemassa. Ja hyvä, että näitä nimenomaan ääneen pohditaan näitä asioita. Heitetään kysymystä sinne toiselle puolelle välillä. Rauna, minkälaisten pulmien
kanssa kuitenkin tänä päivänä me vanhemmat painitaan, kun me puhutaan meidän pienokaisista ja sitten näistä älylaitteista? Joo, nämä on hirveän tuttuja teemoja, mitä tässä on tullutkin jo esille ja on tosi hyvä, että niitä yhdessä tässä pohditaan ja mietitään. Mannerheimin lastensuojeluliiton vanhempainilloissa ja esimerkiksi meidän auttavissa palveluissa, niin ehkä muutama näihin digilaitteisiin ja tähän median käyttöön liittyen. Muutama teema on sellainen, jotka ehkä korostuu siellä vanhempien ajatuksissa ja niissä puheissa, keskusteluissa, mitä käydään. Osa vanhemmista miettii kovasti näitä erilaisia sisältöjä, joita lapset kohtaa digitaalisilla alustoilla ja miettii niiden mahdollisia haittoja, minkälaisia ne sisällöt on. Osa mietityttää just nimenomaan nämä tämmöiset kaverisuhteisiin liittyvät kysymykset ja digilaitteet. Mutta kyllä usein meidän kohtaamisissa vanhempien kanssa niin yksi semmoinen iso kysymysmerkki tulee tästä ajasta, jonka nämä digitaaliset välineet ja laitteet nappaa sieltä lasten ja nuortenkin arjesta hyvin herkästi. Nimenomaan mun on pakko tarttua tähän näin itsekin 3 lapsen äitinä, joista yksi on yläasteella ja yksi ala-asteella vielä hetken aikaa, niin mikä se aika on, koska siitähän on monenlaisia ajatuksia ja mielikuvia vähän meillä aikuisillakin, niin karkeasti nyt, jos Rauna heität, niin mikä olisi semmoinen vielä, voidaanko sanoa, hyvässä sektorissa oleva aika, mitä vietetään älylaitteilla? Joo, meillä on toki näitä niin kuin ruutuaikasuosituksia erilaisia. Toki on tutkimuksia, jotka kertoo ehkä vähän toisenlaista kuvaa siitä, että mitä ne esimerkiksi lasten tai nuorten käyttöajat sitten on. Ja me aikuisenakin varmaan tämä todetaan, että kyllähän välillä ne ajat heilahtaa aika tappiinkin asti. Mutta esimerkiksi tällä hetkellä nyt tämmöisiä kansallisia suosituksia, jos me ajatellaan tänään erityisesti näitä alakouluikäisten perheitä ja heidän vanhempiaan, niin ehkä tuommoiselle alakouluikäiselle se on semmoista 1-2 suositus maksimissaan päivässä. Nyt tällä hetkellä se ajatus on ollut näin. Mutta katsotaan, tässähän ne muovautuu, kun keskustellaan ja ajattelen myös niin, että nämä tämmöiset ruutuaikasuositukset voi olla perheelle semmoinen hyvä työkalu sinne arkeen, että jos tuntuu, että tarvii ikään kuin sitä perustetta ja tukea sinne keskusteluihin perheessä. Mutta toki se ei ihan riitä tämän kaiken kattamiseksi. Mutta hyvä asia tietenkin tänä päivänä on myös se, että kaikenlaista tutkimustietoa meillä on nyt myös teille sinne kotisohville esittää. Eli lasten liiallinen älypuhelimen käyttö voi hidastaa aivojen kehitystä. Moona, sä olet kiertänyt vanhempainilloissa ja kouluissa jo, eikö niin, 10 vuoden ajan ja puhunut nimenomaan näistä vaikutuksista. Oletko huomannut, minkälaisia muutoksia vanhempien asenteissa nyt, kun puhutaan älylaitteista? Kyllä mä oon kuullut jo pitkään just vanhempien ja kasvattajien suusta sitä, että okei, että me nähdään, että miten se vaikuttaa lapsiin se runsas ruutuaika ja nähdään ne haittavaikutukset, mutta sitten koetaan, että no mitä tälle asialle voi tehdä ja että on paljon semmoista voimattomuutta. Ja mun mielestä on tosi hienoa, että nyt meillä on selkeästi siirtynyt se fokus siitä, että kun aikaisemmin on vastuutettu sitä yksittäistä kasvattajaa, että se on nyt sinun tehtäväsi huolehtia siitä, että lapsesi ei vietä liikaa aikaa älylaitteella. Ne on kauheat paineet muuten yhden ihmisen harteille vaan. Kyllä, joo. Just näin. Ja nyt se fokus on siirtynyt enemmän ihan yleisessäkin keskustelussa siihen, että vastuutetaan palveluntarjoajia, somejättejä, että kuinka koukuttavaa teknologiaa me voidaan oikeastaan kehittää lapsille ja nuorille. Ja myös selkeästi lainsäätäjät ja päättäjät on myös herännyt ottamaan tämän kaiken kasantuneen tutkimustiedon nyt todesta. Et mun mielestä me ollaan selkeästi alettu tekemään korjausliikettä ihan tässä viimeisen 1-2 aikana. Ja mä oon tosi iloinen tästä kehityssuunnasta. Ehdottomasti ja syytä ollakin. Mutta miten sitten taas olet huomannut, että jos puhuttiin äsken siitä, että miten vanhempien asenteet on ehkä tässä muuttunut, niin entäs sitten oppilaiden? Minkälaista palautetta olet mahdollisesti oppilaita saanut? Ymmärtääkö he tämän kaiken tutkimusdatan niin kuin haittojen ja huolien päälle? Joo, toki jos niistä puhuu ikätasoisesti ja ymmärrettävällä tavalla. Että mä oon ehkä eniten puhunut teini-ikäisille ja hehän on jo tosi tietoisia näistä ilmiöistä. Ja jos mä vaikka kysyn heiltä, että no kuinka moni teistä on ajatellut, että oma keskittymiskyky on heikentynyt somen ja laitteiden takia, niin käytännössä kaikki nostaa käden ylös, että he kyllä tunnistaa tämän ilmiön. Mutta jo tosi pienille lapsillekin voi puhua. Että kyllä mä mun 6-vuotiaalle puhun siitä, että miten se vaikuttaa sun aivoihin, jos sä vaikka pelaat tai katot niitä videoita liian pitkään. Ja kyllä he sen ymmärtää ja niistä voi keskustella yhdessä.
Itse on kanssa joutunut muutamaan otteeseen tämän meidän 3,5-vuotiaan kanssa keskustelemaan. Voi sanoa, että hän ei ihan vielä ole vastaanottavaa tälle kaikelle datalle ja tiedolle. Mutta Laura, miksi nyt myös, mikä on hieno asia siis, mutta miksi nyt tässä vaiheessa myös laitteiden kehittäjät ja palvelun tarjoavat, mihin Moonakin tuossa aikaisemmin viittasi, on heränneet kantamaan vastuuta nimenomaan näiden älylaitteiden vaikutuksista meidän nuorisoon? Joo, mun mielestä on tosi hienoa, että laitteiden valmistajatkin ottaa vastuuta, koska se tarkoittaa sitä, että silloin markkinaan syntyy vaihtoehtoja. Jos tosiaan ajattelee niitä, niin että silloin kun nämä nykyiset neljäsluokkalaiset lähtevät kouluun, ei ole ollutkaan vaihtoehtoja niissä laitteissa. Ja tänä päivänä vaihtoehtoiset kuitenkin on useampia. Eli tavallaan sieltä ollaan niin kuin päästy tosi pitkälle jo tässä kohtaa ja toki mekin halutaan, että tämä kehitys jatkuu siihen suuntaan. Sitten se, että minkä takia me Elisalla halutaan ottaa tämä isosti esiin, niin me koetaan, että vastuullisuus on meille yksi tosi keskeinen arvo ja me halutaan olla mukana tukemassa ja auttamassa niitä vanhempia selkeästi siinä, että ihan niin kuin Mona sanoi, että aikaisemmin ehkä ollaan jätetty helposti vanhempien vastuulle, että vanhemmat vastaa itse kaikesta ja se paine on aika iso, niin me halutaan olla tukemassa ja auttamassa ja käymässä sitä keskustelua ja tekemässä kyselyitä ja sitä kautta lisäämässä ymmärrystä. Ja se on meidän mielestä kauhean luonnollinen rooli myös meille ikään kuin palveluntarjoajana. Tämä on varmasti teidän asiakkailta saanut kiitosta, että tämä keskustelu on avointa ja yhteistä myös niin kuin teidän Elisan kautta. Joo, kyllä me on niin kuin koettu, että sekä asiakkaat että sit erilaiset sidosryhmät ja toki myöskin sisäisesti me ollaan kovin ylpeitä siitä, että me päästään näistäkin asioista puhumaan. Koska tutkimustietoa ei koskaan ole liikaa tässä maailmassa, niin näytetään taas seuraavaksi faktoja pöytään niin sanotusti. Eli liiallinen ruutuaika voi hidastaa lapsen koulun menestystä jopa 2 vuodella. Pakko sanoa, että tämä oli yksi aika pysäyttävä itselle näin äitinä, kun toinen on juuri selviytymässä 8. luokasta ja toinen 5. luokasta, niin erityisesti Moona, minkälaisia ajatuksia tämä sulle herättää nyt äitinä, kun sun lapsi on aloittamassa koulutaivalta? Joo, kyllä nämä on aika hätkähdyttäviä nämä tutkimustulokset ja meillä on tosiaan kerääntynyt niin paljon näyttöä näistä erinäisistä haittavaikutuksista, että kyllähän sitä miettii tosi paljon, että miten nämä asiat ratkaisee siellä omassa arjessa. Ja kun tosiaan on se puoli itsestä, joka on se tutkija ja asiantuntija, mutta sitten kuitenkin on se oma vanhemmuus ja esimerkiksi oma älylaitteiden käyttö, minkä kanssa varmasti me kaikki vanhemmat kamppaillaan ja mietitään sitä, että apua, että minkälaista esimerkkiä mä nyt näytän omille lapsille. Että ihan samalla tavalla me kaikki kamppaillaan näiden asioiden kanssa. Joo, tästä tuli ehkä pari just tärkeitä pointtia siinä mielessä, että vanhemman oma esimerkki, mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin sillä on hirveän iso voima ja vaikutus siinä lapsen arjessa, että minkälaista mallia hän saa, miten suhtaudutaan teknologiaan tai erilaisiin laitteisiin. Että tämä on ainakin semmoinen meille kaikille vanhemmille semmoinen ajatus, mitä kannattaa aina säännöllisesti pohtia, että miltä se maailma näyttää, se mun median käyttö sen oman lapsen vinkkelistä. Mutta kyllä mä ajattelen myös niin, että vaikka me elettäisiin tällaista vähän digitaalista aikaa tai eletään tällaisen teknologian keskellä, niin meidän mieli ja keho ei kuitenkaan ole digitaalisia. Eli me edelleen tarvitaan niitä ihan perushyvinvoinnin rakennuspalikoita, jotka tietysti lapselle ne on unta, säännöllistä ruokailua, liikuntaa ja muuta tällaista kasvokkaisia kohtaamisia, jolloin ne tavallaan niin kuin peruspalikat auttaa vanhempaa myös siinä, että mietitään semmoinen sopiva rooli sille teknologialle ja muuta ja ennen kaikkea yhdessä. Kyllä mä pidän sitä tosi tärkeänä, että lapset saa harjoitella ja kokeilla erilaisia asioita vanhemman turvallisessa, hyvässä seurassa ja käydä niitä keskusteluja myös niistä laitteista ja niiden vaikutuksista. Ja nimenomaan näitä keskusteluja tulee käydäkin, mutta Rauna, minkälaisia vinkkejä tai neuvoja nyt muistuttaisit, ehkä peräänkuuluttaisit? Mitä olisi tärkeää ottaa huomioon vanhempien siinä tapauksessa, jos lapsella oli kyseessä sitten ekaluokkalainen tai tokaluokkalainen, että jos on jo oma älypuhelin, eli miten sitä? Joo, tämä on tosi hyvä pointti, koska meillä on kuitenkin paljon perheitä, jossa on tehty sellaisia valintoja ja muita, että se puhelin saattaa löytyä sieltä kotoa, niin on hyvä pohtia myös sitä. Mä uskon, että alakoululaistenkin kanssa voidaan vielä vanhempina paljon vaikuttaa niihin digitottumuksiin ja olla siinä läsnä siinä arjessa. Ja toki on kyse rajoista ja läsnäolosta ja kiinnostuksesta, mutta ehkä nyt kun mietin tota maailmaa, niin nostaisin erityisesti esille sen, että pidettäisiin kiinni sosiaalisen median
ikärajoista. Ja ehkä kun mietitään niitä ympäristöjä, missä lapset liikkuu, erityisesti nyt tämmöiset ehkä alakouluikäiset, niin vanhemmalle voisi olla ehkä 3 semmoista niin kuin muistisääntöä, mitä kannattaa ehkä vähän miettiä, että nyt ei vielä ole lapsi valmis sellaisille alustoille, jos on kovasti kaupallista sisältöä tai mainontaa. Sitten kenties tällaiset aggressiiviset algoritmit, me tiedetään, että niitä monilla alustoilla on, niin niitä ehkä alakoululainen ei sen vielä vähän kesken olevan itsesäätelynsä kanssa niin kovin hyvin välttämättä hallitse. Ja sitten viimeisenä semmoisena ehkä turvallisuuteen liittyvänä juttuna, niin on ajatus siitä, että onko mahdollisuus jollain alustalla tai laitteella olla yhteydessä vaikka tuntemattomiin ihmisiin tai saako sellaiset omaan lapseen yhteyttä. Ehkä tämmöisiä muutamia. Niin, ja varmasti yksi tärkeä nyrkkisääntö on se, että vanhemman on hyvä tietää, mitä se lapsi tekee, missä tavallaan siellä seikkailee. Ole hyvä. Joo, mä ehkä tähän niin kuin Raunan ajatteluun jatkaisin, että tämähän on just nimenomaan näin, että on tiettyjä sovelluksia tai tiettyjä asioita, jotka on ikään kuin lapsille enemmän haitallisia kuin toiset. Ja sen takia ehkä tänne ihan pieniin koululaisiin, niin mekin suositellaan sitä, että heille ei hankittaisi älypuhelimia, vaan että esimerkiksi kellopuhelin on parempi vaihtoehto, koska siinä ei ole avointa internettiä ja siihen ei voi ladata niitä sovelluksia, jolloin ikään kuin se laite jo auttaa sitä vanhempaa näissä tärkeissä asioissa, mitkä säkin Rauna nostit esiin. Ja silloin myös vanhemmalle on se tärkein asia siellä kuitenkin saada se lapsi kiinni koulupäivän jälkeen. Jos se vaikka jotenkin harhautuu jäämään kaverin kanssa ulos leikkimään, niin se huoli vanhemmallahan suunnata, jos et tiedä, missä se oma lapsi menee ja miten sen tavoittaa. Moona, miten älylaitteiden yleistyminen on vaikuttanut lasten kehitykseen ja hyvinvointiin nyt tässä ajassa? No ylipäätään perusperiaate on, että aivot on muovautuvaisia ja ne muuttuu sen mukaan, miten niitä käytetään. Ja varsinkin kun aivot vielä kehittyy, niin ne on kyllä tosi herkkiä sille, että mitä se lapsi päivän aikana tekee. Ja ihan varmasti älylaitteiden käyttö muokkaa lasten ja nuorten aivoja. Meillä on tosi paljon tutkimusta siitä, että runsas ruutuaika on yhteydessä heikompiin oppimistuloksiin ja mielenterveyshaasteisiin ja keskittymiskyvyttömyyteen. Että kyllä ne on aika moninaisia ne vaikutukset. Että sen takia just yksi tehokkain tapa ehkäistä näitä haittavaikutuksia on just lykätä sitä ensimmäisen oman älylaitteen hankintaa. Että jokainen vuosi ilman älylaitetta on satsaus sen lapsen aivoterveyteen. Tämä onkin sitten taas semmoinen kysymys, mikä varmasti mietityttää monia nyt tällä hetkellä tuolla ruudun toisella puolellakin, jotka tätä keskustelua seuraa. Eli miten sitä sitten lykätään vuosi kerrallaan, kun mennään aina, että pitkitetään älylaitteen hankkimista, koska se kuitenkin se paine voi olla hyvinkin vahva, vaikka kaveriporukasta tai isovanhempien kautta. Huomaan esimerkiksi meillä tämä keskimmäinen, joka on nyt siis 11-vuotias, niin alkoi tosi paljon varhaisemmin puhua joku, näki, että isoveljellä on älylaite. Vai yritä siinä sitten selittää, että mutta kun teillä on 3,5 vuotta ikäeroa, niin te ette ole ihan vertailukelpoisia, mutta tuleeko teillä yleisesti mieleen jotain sellaisia vinkkejä, että millä pitkittämistä voidaan oikeasti tehdä? No, tämä on silleen mielenkiintoinen nosto, että usein monia asioita perustellaan ja lapset erityisesti, että kavereillakin on ja minunkin täytyy, koska jollain muullakin jotain on. Samaan aikaan meidänkin esimerkiksi asiakaskyselystä nousi esiin selvästi se, että lapset tänä päivänä itse pyytävät esimerkiksi kellopuhelimia. Eli me voidaan saavuttaa sellainenkin, että ne on niin yleisiä ne laitteet, että lapset itse pyytää niitä ikään kuin heille sopivia laitteita. Koska kaverillakin on. Koska kaverillakin on. Ja sehän voi olla jopa näin, että me voidaan tietyllä tavalla tuoda sinne lapsuuteenkin erilaisia vähän niin kuin muutoksia. Että sen ei aina tarvitse olla sitä, että lapset haluaisivat älypuhelimen ja vanhemmat yrittää kieltää, vaan että jossain kohtaa toivotaan, että se kääntyy vähän siihen, että lapset itsekin kokee kaikki laitteet hyödyllisiksi ja sitten tavallaan se kääntyisikin sitä kautta siihen ja näitä me nähdään jo tänä päivänä. Joo. Ja ehkä hyvä tuoda esille, että Suomihan on aika poikkeuksellinen maa. Että me käydään keskustelua siitä, että pitäisikö ekaluokkalaiselle hankkia älypuhelin. Ja muualla maailmassa puhutaan siitä, että kannattaisiko yläkoululaisellekaan vielä hankkia sitä. Että sekin ajatus just, että maltettaisiko me vieläkin pidempään odottaa ihan sitä ekan laitteen hankintaa, niin sen halusin vielä nostaa esiin. Ehdottomasti. Tuleeko vielä Raunalla jotain tähän lisättävää? Tässä oli jo aika hyviä perusteluja. On ja jotenkin mä ajattelen, että on silleen yhteinen asia, että just niin kuin tuossa alussa vähän sivuttiinkin, niin jotenkin se semmoinen niin kuin vanhempien yhdessä keskustelu ja yhdessä jotenkin niiden niin kuin hyvien käytäntöjen jakaminen, mä uskon, että se on hyvä juttu. Ja lapsilla on kyllä paljon niin kuin
kiinnostavia ja oikeasti hyviä pointteja näistä digiasioista ja median käytöistä, niin jotenkin mä ajattelen, että siellä myös sitä niin kuin kuuntelevaa korvaa lasten suuntaan, että pystytään katsoa sitä maailmaa lapsen vinkkelistä ja kuitenkin johdonmukaisesti aikuisina olla siinä tukena ja turvana, että asiat tapahtuu niin kuin ikä- ja kehitystasolle sopivalla tavalla. Lapset on myös tosi erilaisia, siis hyvin, hyvin erilaisia. Että ihan samanlainen, vaikka tämmöinen kodin mediakasvatus ei välttämättä niin kuin kaikille ole semmoinen pitää olla vähän variaatiota siinä. Mutta tämä niin kuin vanhempien kasvattajien yhteistyö on tietysti ihan A ja O. Laura, kiinnostaa sulta kysyä vielä, että miten teknologiayritykset voivat edistää lasten turvallista netin käyttöä, koska usein se kuitenkin nuoria kovasti kiinnostaa ja se on monilla ajankohtaista. Joo, totta kai kiinnostaa nuoria netti ja täytyy sanoa, että kaikki internetin käyttöhän ei ole niin kuin lähtökohtaisesti paha asia. Enitenhän siinä on niin kuin kyse siitä, että mitä siellä tekee ja millä tavalla ja kuinka paljon. Ja kyllä mä ajattelen, että teknologiayrityksillä vähän kaikilla on paikka ottaa se vastuullisuus siinä, että tarjoaa niitä vaihtoehtoja esimerkiksi, millä voi rajata sitä puhelimen käyttöä siihen käyttöön, joka ikään kuin on hyvästä. Esimerkiksi vaikka matkalippusovellukset, niin ne ei tuhoa meidän lasten aivoja, sen sijaan mahdollistaa ehkä heidän pääsen harrastuksiin. Ja tällaiset erilaiset ratkaisut auttaa siinä. Eli rajoitetaan vähän sitä käyttöä, ollaan kiinnostuneita, mietitään mihin se lapsi oikeasti sitä älypuhelinta tai älylaitetta tarvii ja mahdollistetaan hyvät asiat ja vähän estetään niitä huonoja. Ja toivoisin kyllä tosi paljon, ja tämähän on niin kuin asia, joka on oman vaikutuspiirini ulkopuolella, mutta toivoisin, että näihin algoritmeihin kyllä pystyttäisiin puuttumaan. Niin, ja niistä me myös tänään vielä keskustellaan tuonnempana toisten panelistien kanssa. Ihan nopea yleisökysymys tähän loppuun vielä, koska kiitos niitäkin sieltä satelee älylaitteiden kautta. Moona, miten ruutuaikarajoituksiin tulisi suhtautua? Kyllä niissä on mun mielestä ihan siis järkeä puhua ylipäätään ruutuajasta käsitteenä, koska jos se ruutuaika alkaa kasvaa tosi isoksi päivässä, niin se on aina aikaa pois joltain muulta aivojen kehitykselle tärkeältä, kuten unelta ja kasvokkaiselta vuorovaikutukselta. Mutta kyllä oleellista on myös se sisältö, että aivojen kehityksen näkökulmasta just se algoritmivetoinen, nopeatempoinen, passiivisesti katsottava sisältö on kaikista haitallisinta. Joo, tämä algoritmi on semmoinen sanahirviö, että mä ihan haluan tähän paneutua vielä tässä paneeliosiossa myöhemminkin. Nyt kiitän teitä kaikkia kolmea tästä ensimmäisestä osiosta. Hienosti läpiviety tämä aloitus. Ja koska totta kai on tärkeää kuulla myös, että miten ne nuoret näkevät tämän älylaitemaailman ja sen hankinnat, niin otetaan niin sanotusti nuorten ääni tähän seuraavaksi, jonka jälkeen jatketaan hyvin tärkeän aiheen parissa. Silloin puhutaan vanhempien roolista sekä rajoista, mutta nyt annetaan hetkeksi ääni ekaluokkalaisille. Oiva, onko sulla omaa älypuhelinta? No ei, mutta mulla on älyselän kello. Onko ne sanonut, milloin sä sit saat oma älypuhelimen? No jossain kakkosluokan alussa. Mitä sun ystävät tekee niillä puhelimilla yleensä? Ne soittaa kaverille ja pelaa. Mitäs mieltä, Oiva, saat siitä, jos olisi semmoinen sääntö, että kenelläkään luokkakaverilla ei saisi olla älypuhelinta? No kyllä se oli ihan hyvä sääntö. Mitä mieltä olet siitä, jos koulussa ei saisi olla puhelinta? No sekin on tosi hyvä sääntö, koska nyt kesken tunnin voi pelata. Moi Anni. Moi. Onko sulla älypuhelinta? On. Mitä sä teet sun älypuhelimen kanssa? Yleensä pelaan tai juttelen kavereiden kanssa. Onko sulla sovittu yhteisiä pelisääntöjä puhelimen käytöstä sun vanhempien kanssa? Yleensä mulla saa olla tasan 7 peliä ja jos mä haluan uuden pelin, mun pitää poistaa joku vanha. Onko sulla semmoinen olo, että sä tarvitset puhelinta? No ei sitä sillain, että joka päivä tarvitsisi, mutta kyllä sitä on ihan kiva, kun jos ei ole mitään tekemistä, niin sitä voi vähän katsoa. Mitä mieltä, Anni, olisit siitä, jos kaikilta alakoululaisilta kiellettäisiin älypuhelimen käyttö? Se olisi vähän ikävää, koska muuten ei olisi kiva pelata, mutta silti se on vähän kivempaa, koska sitten ei ainakaan olisi sitä puhelinta, mitä voisi räklätä ja sitten voisi päästä kavereille helpommin. Moi Toby. Moi. Onko sulla omaa älypuhelinta? Ei ole, mutta mulla on kyllä puhelinkello. Onko se puhelinkello helppo ja kiva käyttää? Joo, on. Haluaisitko sä sen lisäksi oman älypuhelimen? Joo. Minkä takia?
Kun mun välillä on yksi ja mä haluaisin viestellä sen kanssa ja soittaa paremmin. Mitä sä tekisit sillä älypuhelimella, jos sulla olisi oma? Vaikka puhuisin siinä kavereiden kanssa ja pelasisin. No, mitä mieltä sä olisit siitä, jos sä saisit kokonaisen päivän leikkiä kaverin kanssa tai pelata älypuhelimella? Leikin kaverin kanssa. Mitäs mieltä sä oot siitä, jos kaikilta kavereilta kiellettäisi koulussa älypuhelimen käyttäminen? No, ihan hyvältä. Olisiko se hyvä sääntö, jos se olisi Joo. kaikille sama? Joo, olis. Ja näin, hyvät ystävät, siinä siis todella kuultiin, kuinka ekaluokkalaiset tai pieni otos heistä näkevät tuon älylaitemaailman. Ja niin, voidaan ehkä sanoa, että jotain hienoista eroa on sitten, onko kyseessä poika vai tyttö. Tuntuu ainakin, että poikia tuo pelaaminen kiinnostaa enemmän ja ainakin tuossa äskeisessä pätkässä tavatut kaksi poikaa, Oiva ja Toby, kovasti odottavat, että täyttävät 9 vuotta, jotta saisivat oman älylaitteen, että sieltä se rehellisesti tulee mielipiteet, varsinkin lasten suusta, mutta me jatketaan keskustelua nyt täällä studion lämmössä. Nostetaan vanhemmat nyt niin sanotusti keskustelun nokkaan ja esitellään meidän hienot panelistit. Hannele Laaksolahti, tervetuloa. Olet Digirauha ry:stä ja yksi perustajista. Kohta saat kertoa siitä tarkemmin. Kiitos. Sitten toiselta puolelta Emilia Vuorisalmi, lääkäri ja tietokirjailija. Tervetuloa. Kiitos. Ja vielä Suomen Vanhempainliiton toiminnanjohtaja Saija Ohtonen-Jones, tervetuloa. Kiitoksia. No niin, hyvät naiset, te ehditte jo tuossa äsken kuunnellakin tätä paneeliillan ensimmäistä keskusteluosuutta ja varmasti monenlaisia ajatuksia, ideoita ja neuvojakin kenties jäi sieltä mieleen, mutta me nostetaan tässä teemakeskusteluun erityisesti vanhempien rooli sekä rajat. Ja siinäpä sitä keskustelua riittääkin. Hannele, sä olet 1/5 vanhemmasta, jotka ovat siis perustaneet Digirauha-yhdistyksen. Kerro, mistä tämä ajatus lähti ja miksi? Tämä ajatus lähti jo muutamia vuosia sitten, kuten tässä kuultiin aiemmassa paneelissa, niin nyt on ehkä muutosta tapahtunut pienessä ajassa niin kuin isostikin. Eli nyt koulunsa aloittavat, niin heillä ei välttämättä sitä älypuhelinta ole, mutta muutamia vuosia sitten niin meillä vielä lähes 90% ekaluokkalaisista oli älypuhelin kourassaan. Ja me lähdettiin oikeastaan tämmöisenä huolestuneina vanhempina liikenteeseen. Ja me ollaan tehty vaikuttamistyötä oikeastaan 2 eri tavalla. Meillä on ollut kansalaisaloite, joka peräänkuuluttaa teknologiayhtiöiden vastuuta siitä, että nämä alustat olisi lapsille ja nuorille turvallisia. Ja toinen asia, mitä me ollaan sitten tehty, on tämmöinen kulttuurin muutoksen edistäminen. Eli me ollaan havaittu siihen, että Suomessa on ehkä kansainvälisestikin vertailtuna, niin on just se esimerkiksi ensimmäinen älylaite hankittu verrattain aika aikaisin. Ja muutenkin me ollaan teknologiamyönteistä kansaa, joka ehkä juontaa juurensa meidän historiaan ja Nokia-taustaan. Ja meillä on esimerkiksi 10 vuotta sitten kouluissa otettu suuri digiloikka. Ja nyt ehkä sitten ollaan herätty siihen, että olikohan se loikka liian suuri tai pitäisikö meidän nyt lähteä vähän eri suuntaan. Niin, koska anteeksi keskeytän, mutta mä muistan, että tätä digiloikkaakin jopa vähän niin kuin ylpeänä hehkutettiin. Kyllä. Niin kuin edelläkävijöitä ollaan, niin nyt joudutaan vähän sitten ehkä kyseenalaistamaan, että hetkinen. Kyllä. Ja koulut on nyt tietysti lähteneet tähän sääntelyyn ja nyt on pelisääntöjä luotu sinne ja ihan lakiakin. Mutta yksi sitten ehkä toinen asia, miksi ollaan haluttu lähteä vanhempina liikenteeseen, on se, että me ollaan havaittu siihen, että vanhemmat on aika yksin tämän asian äärellä. Et kun mun esikoinen esimerkiksi 4 vuotta sitten aloitti koulutaipaleensa, niin puhuttiin aika monesta muusta asiasta, mutta ei puhuttu siitä, että minkälaiseen digitaaliseen maailmaan me itse asiassa samalla lapsemme päästämme, kun he aloittavat koulutaipaleensa. Ja silloin oikeastaan se, mitä me tarvittaisiin, olisi sitä keskustelua just vanhempien kesken, mistä tuossa aiemmassakin paneelissa mainittiin. Eli vanhemmat on ollut aika yksin niiden hankintojen kanssa ja päätösten kanssa. Ja siihen on tarvittu työkaluja ja me ollaan lähdetty niitä kehittämään. Erittäin mielenkiintoinen kokonaisuus tässä taustalla ja laaja vastaus. Ja sitten seuraavaksi näytetään tietenkin taas tutkimustulosta sinne kotikatsomoihin. Lapset, joilla ei ole omaa älypuhelinta, kokevat merkittävästi vähemmän masennusoireita.
Nämä on taas sellaisia asioita ja faktoja, että pistää varmasti monia vanhempia mietityttämään. Emilia, sullakin on 2 lasta, tosin aikamoisella ikähaarukalla, mutta siellä sen juniori on aloittamassa koulutaivalta. Niin mitä kaikkea tämä yleinen keskustelu älypuhelimista herättää? No ennen kaikkea mulla on jotenkin tosi kiitollinen olo, että me ollaan tässä. Kun mä koen, että mulla kävi ehkä aika hyvä tsäkä siinä, että esikoinen on nyt 19, eli silloin kun hän aloitti koulun, niin ei ollut vielä kännyköitä. Olisiko hän ollut 12 tai 11, kun hän sai ensimmäisen puhelimen. Ja nytten pienin, kuka aloittaa syksyllä koulun, ei todella tule saamaan kännykkää vielä ainakaan muutamaan vuoteen. Ja tämä tuntuu tosi helpottavalta, koska itse olen tietenkin lääkärinä ja äitinä pitkään miettinyt, että tämä ei ole tervettä. Ja intuitio sanoo, että se puhelin pitäisi ottaa pois ja pitäisi olla selkeämmät säännöt, mutta nyt voidaan nojata tutkittuun tietoon ja sitten meillä on ahkeria ihmisiä, jotka on käynnistänyt liikkeitä, jotka vie nyt tätä junaa oikeaan suuntaan. Nimenomaan, ja just tämä, sitä ei mun mielestä ollenkaan voi liikaa niin kuin perään kuuluttaa ja tuoda esiin, että tähän tarvitaan niin kuin yhteinen tahto tehdä, että se paine on lähes mahdoton, jos se jää vain vanhempien harteille, vai miten Saija? Te tuette siis Vanhempainliitossa toki vanhempia ja vanhempainyhdistyksiä erilaisiin aiheisiin liittyen, niin mikä on ehkä se kuumin jotenkin peruna, mistä siellä puhutaan tällä hetkellä, kun puhutaan näistä älylaitteista? No Vanhempainliitossa ollaan just itse asiassa tehty vanhempien barometri, johon vastasi yli 11 000 vanhempaa, mikä kertoo siitä, että vanhemmilla on sanottavaa. Ja kyllä siellä se suurin huolenaihe oli nimenomaan tämä digilaitteiden käyttö. Eli kyllä se vanhempia huolestuttaa ja me pyritään sitten tietysti Vanhempainliittona siihen vastaamaan. Mutta me puhutaan erityisesti sitten, kun tässäkin on tullut hyvin esille se, että vanhemmat on aika yksin, niin pyritään kannustamaan kodin ja koulun yhteistyön kautta siihen, että otetaan kasvattajina yhteinen vastuu siitä, että mikä meidän lapsille ja nuorille on hyväksi. Ja myös sitten se, että vanhemmat keskenään sitten uskaltaisi ja rohkaistuisi puhumaan näistä asioista. Ja toi on hyvä pointti tuoda muuten esiin, että nimenomaan tulisi se rohkeus puhua asioista niin kuin ne on. Mä olen itsekin hyvin paljon pyrkinyt aina, kun vaan aikataulut antaa myöden, niin käydä tuolla meidän ala-asteen vanhempainyhdistyksen illoissa, missä tästä on puhuttu. Erinomaista. Niin, nimenomaan. Meillä on hieno tämmöinen puheenjohtaja, joka aktiivisesti koululla järjestää erilaisia teemailtoja. Niin musta tuntuu, että siellä voi olla jopa vähän vaikea vanhempana nostaa esiin, että miten meillä käytetään älylaitteita, mikä on meidän ruutuaika. Siinä tulee äkkiä, miten mä sen sanoisin, jää vähän niin kuin yksin sen aiheen kanssa niin, että ei välttämättä kehtaa sanoa, että no kyllä meillä eilen illalla taisi mennä se 2 tuntia yli tuolla isommalla. Siinä yrittää vähän myötäillä, mitä muut vanhemmat sanoo ja sitten vasta sanot sen oman vastauksen. Se on juurikin tämä, niin kuin sä sanoit, että ei kehtaa. Eli jotenkin se oletus on hyvin vahvasti se, että olenko mä yksin näiden asioiden kanssa ja jos ei meillä nyt ihan mennä suositusten tai oppikirjan mukaan, niin uskallanko mä tätä sanoa. Mä itse ajattelen, että vanhemmuus tässä ajassa on kuitenkin monella tapaa aika haastavaa. Meidän yhteiskunta on sellainen, että vanhempien arki on aika kuormittavaa ja silloin voi olla näin, että joskus on sitten helpompaa antaa se älylaite tai sitten se älypuhelin esimerkiksi. Mutta silti näistä asioista pitäisi uskaltaa puhua ja jakaa sitä angstia, mikä meillä ehkä on, niin kuin tässä sanoit, mitä me tehdään. Mutalla käsi pystyy. Joo, mä huomasin Katarina odottaa vielä. Mä itse koen, kun tosiaan, että on välillä huono omatuntoa ruutuajasta, mutta meillä se ruutu on iso TV. Ja mä mietin välillä ihan, että jos mietitään meidän näkökenttää, sen vaikutus hermostoon, että kun me laajentaan näkökenttää, se ei ole aktivoi sitä parasympaattista hermostoa. Että mä itselleni perustelen sitten, että se on ihan ok katsoa sitä rauhallistemposta ohjelmaa mieluummin kuin sit pientä laitetta. Tätä mä yritän myös lapselle selkeästi selittää sen eron. Miksi illalla ei saa olla puhelimella tai pädillä. Meillä ei ole myöskään lapsella siis puhelinta tai pädiä, mutta esimerkiksi mennä naapuriin pelaamaan, kun naapurissa on sitten pelejä. Niin, lapset on aika ovelia muuten. He kyllä tietää, missä naapurissa on peliaika pidempi, että kannattaa käydä tässä. Niin. Hannele, sulla oli tuossa kanssa äsken. Mä ehkä tartun siihen, mitä Saija nosti esille siitä, että miksi tästä on niin kuin vaikea puhua. Me ollaan siis
kehitetty tällainen keskustelumalli kuin digirauhadialogi, joka on siis tarkoitettu siihen, että vanhemmat voivat käydä keskenään keskustelua siitä, että miten digilaitteet vaikuttaa arkeen ja elämään ja omaan lapseen ja totta kai niin kuin muutenkin sen perheen elämään. Ja sitä keskustelua olisi hyvä käydä just esimerkiksi vanhempainyhdistyksissä tai sitä voitaisiin käydä enemmän kouluissa, sitä voitaisiin käydä naapurustoista. Yksittäinen vanhempi voi ottaa sen mallia ja perustaa tai järjestää tämmöisen dialogin. Ja ehkä tänä päivänä yhä enemmän myös päiväkodeissa, koska yhä nuoremmilla lapsilla on digilaitteet elämässä mukana. Mutta olemme näissä meidän digirauhadialogeissa huomanneet ja kuulleet sitä, että vanhemmat nostaa esille, että tästä aiheesta keskusteleminen on vaikeaa. Ja se liittyy myös siihen, että tämä koskettaa myös meitä vanhempia vahvasti. Että meillä on kaikilla tähän tietyllä tapaa peilin katsomisen paikka. En itsekään tiedä, olenko onnistunut aina tässä kovin hyvin, mutta opin koko ajan. Kyllä. Eli tavallaan tässä on paljon kysymys myös siitä, että voimmeko me vaatia meidän lapsilta ja nuorilta sellaista, mitä emme vaadi itseltämme. Niin, Emilia, sä tuossa taisit aikaisemmin jo kertoa siitä, että sulla oli itsellä myös kokemus siitä, kun jouduit jossain, oliko työtilanne vai mikä, että joutui rajoittamaan ruutuaikaa ja älypuhelimen käyttöä. Joo, ja voin ihan tunnustaa, että olen itse riippuvainen puhelimesta, niin kuin varmaan moni on, ja somesta. Ja perustelen, niin kuin moni addikti käytöstään perustaa monillakin asioilla, kuten että se on mun työtä ja siellä pitää olla. Mutta mulla oli tosiaan keväällä yhdet kuvaukset, jossa mä olin yli viikon ilman mitään digitaalisia laitteita. Mun pitää sanoa, että siis mä en ole varmaan nauranut vuosikausiin niin paljon. Mä nukuin niin hyvin. Ja kun mä tulin sieltä kuvauksesta, mulla oli sellainen olo, että mä haluan pysyä kaukana siitä puhelimesta, että se on niin toksista. Ja mä olin näin lähellä, että mä olisin ehtinyt ostaa sen jonkun vanhan simpukkapuhelimen, kunnes sitten mä liusuin siihen samaan malliin. Mutta mä edelleen haaveilen tästä, että mulla olisi se työkännykkä, jolla mä teen tunnissa ne somehommat, vaikka 10-11 välillä, ja muuten mulla olisi vaan tavallinen puhelin. Saija saa vastata ihan kohta, mutta tässä välissä haluan taas nostaa tärkeää tutkimustietoa esiin. Liika ruutuaika voi heikentää lasten empatiaa ja keskittymistä sekä myös lukutaitoa. Eli tässä on myös mun mielestä semmoista paljon puhuvaa faktaa, mikä meidän kaikkien tulee totta kai muistaa. Ja ehkä sitä voi vähän itseensäkin peilata tuolta, että mitä liika ruutuaika tekee itse kullekin. Ja nyt Saija, ole hyvä. Joo, ehkä tähän Hannelen kommenttiin olin tarttumassa, että aloitettaisiin ikään kuin se vuorovaikutus ja se keskustelu sieltä jo niin kuin hyvin aikaisessa vaiheessa, jos ajatellaan kasvattajia eli vanhempia ja sitten esimerkiksi meidän loistavia ammattilaisia päiväkodeissa. Eli jos ajatellaan, että se koulun kohta on semmoinen, missä vielä kuitenkin sitten jotenkin ajatellaan, että sille puhelimelle tai älypuhelimelle on tarve, niin lähdetään yhdessä pohtimaan siellä ammattilaisten kanssa ja sitten vanhempien kesken sitä, että voidaanko toimia toisin. Eli jo sinne eskaripuolelle niin sitä yhteistä pohdintaa. Eli tavallaan tässä tullaan siis siihen, että mitä aikaisemmin tämä keskustelu aloitetaan, niin sen parempia kokemuksia me saadaan jotenkin sen fiksumpia älylaitteiden käyttäjiä meidän nuorista sitten kasvaa. Niin, mä ajattelen jotenkin niin, että saavutetuista eduista on aina vaikeampi luopua, että yksi semmoinen aika selkeä ja helppo keino on sen ensimmäisen älylaitteen, oman älylaitteen hankkimisen lykkääminen. Se on niin kuin aika helppo keino. Mutta sitten kun se tosiaan on jo hankittu, josta puhuttiinkin jo aikaisemminkin vähän, niin sitten ehkä tärkeintä olisi just se vuorovaikutuksen vahvistaminen sen lapsen kanssa ja keskustelu myös siitä, että mitä siellä tapahtuu ja tavallaan koska me tiedetään, että niistä huolestuttavista asioista ja niistä haitallisista sisällöistä yhä harvempi esimerkiksi nuori kertoo vanhemmilleen. Eli että pystyttäisikö me sitten jotenkin sitä sillä keskusteluyhteydellä taklaamaan. Ja jotenkin myös tämä argumentti, että kun muillakin on, niin minullakin pitäisi olla, niin siinä, jos ne rajoitukset esimerkiksi ja pelisäännöt on sovittu yhdessä sen luokan vaikka muiden vanhempien kanssa, niin on tosi paljon helpompi omalle lapselle perustella, että me tehdään näin, koska me ollaan sovittu tämä muiden vanhempien kanssa. Ja tämä on mun mielestä tosi ensisijaisen niin tärkeässä roolissa. Että tiedän, että Kallen, voi sanoa, että kyllä mä tiedän, että Kallen kotonakaan ei saa katsoa, eli tulee tämä efekti.
Mutta mietin vielä tätä niin kuin vanhemman omaa roolia tässä ajassa, niin kyllähän sitä läsnäoloa niin kuin tarvittaisiin. Ja se niin kuin yksi iso asia tässä, että miten älylaitteiden käyttöä voidaan rajoittaa, on se, että me aikuiset, me vanhemmat jaksettaisiin olla läsnä siinä arjessa, tehdä asioita yhdessä, huolehtia siitä, että lapsilla on niitä muitakin osa-alueita siinä omassa arjessaan, niin sillä se on sekä sitä esimerkkiä että sitä aitoa yhdessäoloa, minkä mä ajattelen, että on monestakin syystä, niin se on jäänyt vähän taka-alalle. Ja vissi ei ole puhuttu vielä tänään paljon myös siitä liikunnan merkityksestä. Juuri näin. Et meillä on tosi liikkuva perhe ja mä huomaan, että se kyllä auttaa hirveän paljon. Että usein kun tullaan kotiin, niin ensiksi tartutaan siihen koripalloon tai jalkapalloon ja lähdetään pihalle trampalle. Että se kaikki aika on pois sieltä somesta. Ja no, tutkimukset myös näyttää, että liikuntahan lapsilla ehkäisee kaiken addiktiivisen käytöksen periaatteessa alkamista. Ja että sitä mä korostaisin myös, että mentäisiin yhdessä kentille ja luontoon kävelemään. Niin, ja tässähän tullaan myös siihen samaan faktaan, että se aikuisen esimerkki auttaa siinäkin. Jos sä itse lähdet myös sinne ulos, niin aika helppo on tuommoinen, meidänkin tapauksessa tuommoinen taaperoni saada innostumaan ihan vain kivien tai käpyjen keräilystä. Oi niitä aikoja, muistatteko, kun meidän nuoruudessa. Tässä muista. Nyt tässä on kaikki kävyt. Joo, ja olen löytänyt tämmöisen sisäisen lapsen kyllä itsestäni, mutta sitten taas ehkä tämä teini palauttaa sit siinä älylaiteensa kanssa niin kun taas siihen reaaliaikaan ja maailmaan, missä me eletään. Mistä myös tulee mieleen se, että kun niitä rajoja tehdään sen nuoren kanssa, niin sehän on myös erittäin tärkeää, että siinä tavallaan se molemminpuolinen ymmärrys ja kunnioitus on läsnä. Eli myös se, että lapselle tarpeeksi perustellaan joku asia, että sitten ei vaan tylysti sanota sitä argumenttia, että et nyt saa sitä puhelinta, kun vasta sen ja sen ikäisenä. Mutta tämä keskustelu on vaikeaa. Niin, tärkeää sanoa se, että mä välitän susta, mä välitän sun aivoista, me halutaan hyvää. Jos lapsi sanoo, että no miksi mun kaveri saa pelata iltaa, niin voi sanoa, että sun kaverin vanhemmat eivät välttämättä tiedä näistä tutkimuksista. Heillä ei ole lääkäreitä, siinä voi vedota siihen. Kyllä. Vetää lääkärikortin kerrankin. Saako sun lääkärikorttia lainata meidänkin perheessä? Saatan siitä vaan kerran, sitä voi käyttää vapaasti. Niin. Mutta koska ainakin mä huomaan, että tuommoinen 7-vuotias, niin häntä kyllä kiinnostaa ihan hirveästi, mitä elimistössä tapahtuu. Ja hän haluaa kuulla ja sitten tavallaan tulee se ymmärrys ja hän alkaa itsekin sanoa, että hei, tämä ei välttämättä ole hyväksi mulle. Ja sitten mä oon usein, olisiko hän ollut 4-vuotias, kun oli semmoinen joku automatka, missä sit se pädi oli ollut siitä. Ja silloin kun vielä meillä oli pädi, mistä on luovuttu, niin mä huomasin, että hän oli todella ärtynyt. Koska hänen selkeästi on semmoista aivot kuin mullakin, että menee kierroksille nopeasti. Niin sitten myös se, että huomasitko, mistä susta tuntuu. Niin hän itsekin alkoi huomaa sen, että se ei ehkä ole hyvä juttu. Otetaan täältä hänelle eka. Ihanaa puheensoria. Joo, mun tuli mieleen niin kuin tavallaan tästä keskustelusta myös sellainen ajatus, että on välillä ehkä kohtuuton vaatia niiltä meidän lapsilta ja nuorilta, että ne pystyisi itse niin kuin rajoittamaan, koska me tiedetään, että ne alustat, ei itsessään se laite nyt, vaan ne alustat, joita meidän lapset ja nuoret käyttää, niin niitä kehittää maailman parhaat teknologiajätit ja ne on tehty koukuttamaan ja tavallaan sillä logiikalla, että siellä käytettäisiin mahdollisimman paljon aikaa. Ja yksi, mikä ehkä tässä on vielä noussut esille niin paljon, että yksi tietysti tämä lykkääminen, mutta toinen sitten, että mihin Suomessa on aika perinteisesti aika niin kuin lepsusti suhtauduttu on nämä ikärajat, alustojen ikärajat, että 13 vuotta on kuitenkin se ikäraja, mikä suurimmassa osassa sosiaalisen median alustoilla on, ja me tiedetään kuitenkin, että esimerkiksi 10-vuotiaista suomalaisista niin valtaosa on esimerkiksi TikTokissa, joka on algoritmeiltään semmoinen, että sitä yksittäisen lapsen on tosi vaikeaa niin kuin itse säädellä sen käyttöä. Se on rakennettu semmoisen logiikalla. Tässä taas saa, ja ennen kuin annan sun sanoa seuraava kommenttisi, niin nostetaan tutkimustulos, koska nämä on erittäin tärkeitä nyt painaa mieleen ja lukea ajatuksella. Lapsuuden ruutuajan rajoittaminen on yksi tehokkaimmista keinoista ehkäistä nuoruuden mielenterveysongelmia. Tämä on nyt myös semmoinen, että syvä hiljaisuus tuli hetkeksi tähänkin studioon, mutta mitä olit kanssa ja sanomassa ennen tuota tutkimustietoa? En tiedä, voiko tämän jälkeen siitä jatkaa, että ehkä tässä lääkäriystäväni niin on parempi kommentoimaan sitten tätä. Niin, koska nämä mielenterveysongelmat tänä päivänä näyttelee niin kuin
hälyttävän suurta roolia meidän nuorisossa. Olen vähän paljon työkseni paasaan dopamiinista ja serotoniinista ja oksitosiinista ja mehän ollaan näiden äärellä, että me saadaan sitä valtavasti niitä isoja dopamiinipiikkejä. Me saadaan sitä niin kuin tavallaan toksista serotoniinia, että me tunnetaan, että kun me muka kuuluttaisiin johonkin heimoon. Ja sitten tavallaan me eletään semmoisessa kroonisessa oksitosiinivajeessa. Ja sitten kun lasten aivot on tosi plastiset ja kehitysvaiheessa, niin tietenkin sit ne muutokset on vielä erilaisia kuin meille aikuisille. Mutta toki mä itse sanon, että mä oon niin kun, sit mietitään, että on yksilölliset, kaikki elämän tapahtumat, traumat, avioerot, lapsille myös vanhempien erot, että sehän helposti vaikuttaa siihen meidän dopamiinisysteemiin ja droppaa sitä niin sanottua perustasoa, joka sitten ehkä lisää sitä halua viettää vielä enemmän aikaa sen somessa. Et sit siinä on aina tämä yksilöllinen puoli, että toiset lapset on ihan fine, että se pädi on tuossa pöydällä ja siellä käydään, varsinkin huomaa, että osa tytöistä, se menee ihan hyvin näin. Mutta sitten sanotaan, että mä huomaan, että on paljon tuttavaa lähipiirissä, sanotaan, että siellä on ollut vaikka avioeroja tai jotain vähän ikävämpää tapahtunut, niin sä huomaat varsinkin, että ne pojat, että ne niinku hullulailla takertuu, on se sitten someen tai sitten saattaa olla joskus vaikka urheilulajienkin, että joskushan traumat ruokkii ammattiurheilijaa, mutta ehkä se yksilöllisyys, haluan sitä korostaa, että myös jokainen nuori on yksilö. Joo. On, ja itse voi yhtyä tähän. Minullakin on 3 lasta, joista kaikki ovat hyvin erilaisia älypuhelimia ja älylaitteiden käyttäjiä. Ja kyllä nuorimman kohdalta voin sanoa, että olen näistä haasteista myös itse niiden kanssa paljon paininut. Varmasti me jokainen vanhempi ollaan jollain tavalla niin kuin oltu haastavissa tilanteissa, kun puhutaan nuorista ja älylaitteista. Katsoja- tai yleisökysymyksiäkin tänne satelee. Mä yritän tästä valikoida nopeasti yhden vielä ennätetään. Tällainen voitaisiin nostaa, että jos lapsen paras ystävä saa pelata myöhään yöhön asti, varsinkin viikonloppuisin, mutta itse haluaisi pitää kiinni tiukemmista rajoista, niin mitä neuvoja olisi antaa? Tuleeko Saijalle mieleen joku? No mun mielestä itse asiassa tässä tuli jo hirveän hyvä neuvo. Eli käydä sitä keskustelua niistä, että minkä takia meillä toimitaan tällä tavalla, mitä me niin kuin ajatellaan, mitä se ehkä sinussa tuottaa, jos näin ei toimita. Mutta kyllä mä sitten taas voin yhtyä myös Hanneleen puheeseen, että siinä on se puoli, että tiettyyn rajaan asti keskustellaan ja sitten jossakin kohdassa ollaan niin kuin aikuisia, koska tässä on tullut esille, ne on koukuttavia, siellä on tietynlaiset algoritmit ja tietynlainen logiikka taustalla, niin kyllä meidän sitten aikuisena ikään kuin täytyy kantaa se vastuu ja ehkä ajattelen myös sitä, että kaikkina aikuisina. Ja tämä on sitä, kun puhutaan kodin ja kouluyhteistyöstä, puhutaan niin kuin ammattikasvattajien ja kotikasvattajien välisestä yhteistyöstä, niin meidät tarvitaan tähän kaikki. Niin jotenkin ehkä se yhteinen ajatus kaikille vanhemmille, että rajat luo rakkautta, eikö niin? Kyllä. Meidän niin visio itse asiassa meidän yhdistyksessä on, että rajoja ruudulle, ei elämälle. Niin se sopii tähän. Se oli niin hyvin kiteytetty kuule tähän loppuun, että voi sanoa, että myös meidän ruutuaika teidän kanssa tuli täyteen. Ja kiitoksia teille kaikille 3 tästä mahtavasta keskustelusta. Me jatketaan ihan hetken kuluttua vielä se 3. osio, kun 3 tuoretta panelistia saapuu vielä tähän studiolämpöön. Silloin puhutaan someajan vaikutuksesta lasten hyvinvointiin ja vuorovaikutukseen, erityisesti näistä teemoista. Mutta kuten me äidit tässä olemme nyt tätä asiaa pohtineet, mikä on vanhempien rooli, missä ne rajat menee, niin tätä asiaa kyselin aiemmin tuossa viikolla myös muilta äideiltä. Minkälaista keskustelua olette käyneet lapsesi kanssa älypuhelimen käytöstä? No oikeastaan ei minkäänlaista tällä hetkellä, että hän ei vielä ole kysellyt siitä sen kummemmin. Tykkääkö lapsesi lukea tai millaisia muita leikkejä hänellä on älypuhelimen käytön sijaan? Hän tykkää lukea, kirjoittaa, kirjoittelee kovasti päiväkirjaa tällä hetkellä, tykkää leikkiä paljon ulkoleikkejä. Oletko huolestunut lasten älypuhelimen käytöstä ja erityisesti älypuhelimen vaikutuksista lasten aivojen kehitykseen? Kyllä jossain määrin, että siitä on tullut jonkun verran sellaista tutkimustulosta, että voi vaikuttaa negatiivisesti muun muassa keskittymiskykyyn.
Kuinka helppo teidän perheessä on noudattaa yhteisiä pelisääntöjä älylaitteiden suhteen? No yleisesti ottaen ihan ok, mutta kyllä tulee paljon niiden vastaan vänkäämistäkin, en kiellä sitä. Koetko älylaitteista minkäänlaista haittaa tänä päivänä nuorille? Koen, että siitä on paljonkin haittaa, vie nuorten lukemisintoa todella paljon. Pelkään itse asiassa lasten silmienkin puolesta. Onko sinun lapsellasi älypuhelinta? Ei ole vielä. Hänellä on älykello ja sitten hän saa joskus pelata semmoisella vanhalla iPhoneilla kotona sitten. Minkälaista keskustelua olet käynyt lapsesi kanssa älypuhelimen käytöstä? Arkisin maksimissaan 1 tunti peliaikaa, on se sitten Nintendoa tai älypuhelimella. Helpottaa, kun on samat säännöt veljen kanssa ja sitten joskus on puhuttu myös niinku kavereiden vanhempien kanssa, että millaisia sääntöjä nyt ymmärtää vähän, ettei tule ehkä semmoista kaverikateutta, niin se voi auttaa myös, että on jollaisia niinku yhteisiä sääntöjä sitten. Millaista keskustelua kaipaisit lisää muiden vanhempien kanssa älylaitteiden käytöstä? No mun mielestä olisi äärimmäisen hyvä, jos niinku kouluilla ja vanhemmilla olisi tavallaan yhteistä keskustelua siinä ja yhteisiä pelisääntöjä. Kiinnitätkö itse huomiota omaan ruutuaikaan? Ehdottomasti siis kiinnitän ja välillä tavallaan niin huomaa, että jää kiinni siitä, että on itse sillä puhelimella, vaikka se olisi sit sitä uutisten lukemista tai jotain niin kuin työntekoa. Niin sehän ei lapselle siltä näytä tai hän ei voi tietää ja nähdä sitä eroa. Se on niin, että kyllä siitä näytetään esimerkkiä lapsille. Kuten siinä viimeisen äidin kommentti erittäin hyvin kiteytti sen, että kyllä se fakta on se, mikä meidän aikuisten ja vanhempien pitää muistaa, että me olemme lopulta kuitenkin esimerkkejä siellä niille nuorille ja omille lapsille varsinkin ja miksei niille naapurilapsillekin. Mutta on jotenkin ilahduttavaa myös huomata, että samojen ajatusten, asioiden ja ehkä jopa haasteiden kanssa tässä kaikki vanhemmat painitaan, niin kuin tuossa Gallup-kyselyssä kuultiinkin. Mutta nyt me jatketaan vielä keskustelua. Meillä on 3 loistavaa panelistia saapunut tänne keskusteluun, joten aloitetaan esittelykierros. Tervetuloa Katri Saarikivi. Olet Turun yliopistosta aivotutkija sekä tiedeviestiä. Tervetuloa siellä myös toisella puolella Essi Salonen, sosiaalisen median asiantuntija Pohjantähti-yhtiöstä. Ja siinä vieressä Anu Raevuori, toimit nuorisopsykiatrina, olet myös professori Helsingin yliopistossa sekä HUSissa. Tervetuloa. Kiitos. Niin, hyvät naiset, te varmaan olette tuossa niinku lämpiön puolella jo ehtineet kuunnella, minkälaista keskustelua täällä studiossa on käyty. Katri, minkälaisia ajatuksia se on herättänyt nyt myös äitinä ollut kuunnella? Niin, tässä on siis monta kerrosta tässä asiassa. Varmaan katsojilla on sama fiilis, että hirveän monta eri tulokulmaa ja niin kuin äskenkin keskustelitte, niin se on yksilöllistä. Että ja sitten tutkijana tässä joutuu ehkä välillä vähän niin kuin tuomaan semmoista tylsää viestiä, että toisaalta ja että riippuu mistä puhutaan. Että muuten selvien niin kuin ohjeiden aika on ehkä ohitse tai semmoisia on aika vaikea antaa. Mutta toisaalta pitää muistaa ja ymmärtää meidän kaikki, että asioilla on kuitenkin syy-seuraussuhde, kuten tässäkin ehdottomasti. Ja Katri, onkin niin tänä päivänä, että usein kuulee sanottavan, että digiaika tänä päivänä on tehnyt lapsista vähemmän empaattisia ja sosiaalisesti taitamattomampia. Onko se näin? No nyt tulee meille 2 tutkimusta, joissa on osoitettu yhdessä jo vuonna 2011, että nuorten itse raportoitu empatiakyky olisi heikentynyt vuosien varrella. Ja sitten samaan aikaan on tullut internet, mutta siinä ei tietenkään voi sitä syy-seuraussuhdetta osoittaa. Ja sitten ihan tuore tutkimus tuli, jossa kävi ilmi, että tämä Gen Z, sukupolvi Z, 97-2012 on kokee olevansa ujompia kuin aiemmat sukupolvet, vaikka milleniaalit. Että tällaisia raportteja on, mutta sitten kun katsotaan, että onko semmoista seurantatutkimusta, joka vuoren varmasti osoittaa, että ruutuaika tai somettelu vähentäisi empatiataitoa, niin sellaista ei pysty sanomaan. Että on heikkoja yhteyksiä. Enemmän näyttää siltä, että jos lapsella tai nuorella on lähtökohtaisesti jotain ongelmaa, niin sitten se on vaikka sosiaalisten taitojen tai tunnesääpelyongelmaa, niin se voi sitten olla yhteydessä haitalliseen somen käyttöön. Tai sitten jotenkin, että tässäkin on vaikea sanoa, että kumpi on syy ja seuraus, että onko se liiallinen ruutuaika tai somettaminen syy näihin empatiaongelmiin vai toisinpäin. No nyt tietenkin kiinnostaa vastapuolelta kysyä. Anu, sinä toimit paljolti myös nuorisopsykiatrina.
miltä kuulosti tämä, mitä Katri tässä puhui, ja miten paljon ehkä näet tänä päivänä nuorille juuri tämän someajan haitallisuuden siellä empatiapuolella? No viisaita sanoja. Mä en nyt ehkä just empatiasta osaa sillä tavalla erikseen sanoa, mutta kyllähän me tiedetään se, että empatiataitojen, empatiakyvyn kehittyminen vaatii kasvokkain tapahtuvaa live-elämän moniaistista vuorovaikutusta. Ja silloin, mitä enemmän digissä somessa ollaan, niin se ongelma on se, että se aika on aina pois siitä muusta, mitä on esimerkiksi sitten se kasvokkain vuorovaikutus, missä nämä taidot kehittyy, liikkuminen, lukeminen ja näin poispäin. Sitten tässä tulee hirveän hyvin mun mielestä esille myös se, että tämän aiheen tutkiminen luotettavasti on just vaikeaa, koska näitä niin kuin, tämmöisiä pitkittäistutkimuksia ei kauheasti ole, mutta kyllä meillä alkaa olla todella paljon tutkimustietoa, muutakin kuin semmoista niin kuin yhdessä kohdassa havainnoivaa tutkimusta, missä me nähdään siis esimerkiksi klassikokeellisesti esimerkiksi semmoisia niin kuin kaksoissokkoasetelmilla, että kyllä niin kuin ne haitat on hyvin merkittäviä. Mä sanon vielä sen, että siis, kyllähän siis nuorten mielenterveysoireilu ja erityisesti masennus, ahdistus, syömishäiriö, itsetuhoisuus, oireilu tytöillä alkoi vahvasti kasvaa silloin noin 2010 vuoden jälkeen ja on yhä kasvaneet. Sitten covidin aikana tietysti kasvoi erityisesti silloin, kun älypuhelimet yleistyi ja näin poispäin. Ja mä olen nähnyt sen itse nuorisopsykiatrin toimiessa, niin kun mä oon aloittanut silloin 00-luvulla jo kliinisen työn, jolloin silloin älypuhelin ei ollut sellaisessa roolissa, että se on niin kuin ollut massiivinen se vaikutus siis ihan siis todella monella tavalla. On, joo. Ja tässä just yksi ongelma on se, että miten näitä tutkitaan, että tosiaan ei voi tehdä sellaista koetta. Nyt otetaan tämä joukko ja pakotetaan ne käyttämään tosi paljon puhelimia ja sitten mitataan empatiataitoja. Ja sitten sekin, että empatiataitoja on mitattu aika monella tavalla. Että jos on itse raportointi, niin yhdessä tutkimuksessa vanhemmat huomasivat lapsen käyttäytymisessä muutosta, mutta lapset ei itse raportoinut, että he olisivat kokenut mitään hankaluutta. Niin vähän vaikea sanoa. Niin, tässä on niin kuin monia näkökulmia. Ja me palataan itse asiassa, Anu, tuohon, mitä äsken kerroitkin muun muassa noihin syömishäiriöihin liittyen. Ja ennen kuin päästetään vielä Essikin ääneen, niin nostetaan tähän seuraavaksi nyt myös tutkimustulosta, kun niistä kovasti puhutaan. Myöhemmin älylaitteen saaneet lapset pärjäävät keskimäärin paremmin äidinkielessä ja matematiikassa vielä teininäkin. Eli tämä on kuitenkin tosi kiinnostavaa ja tärkeää faktaa, mitä näistä tutkimuksista saadaan. Ja silloin voidaan perustella sitä, minkä takia välttämättä sen älylaitteen käyttö ei ole aina hyvä asia. Essi, mua kiinnostaa nyt, kun me nimenomaan tässä keskustelussa teidän kanssa puhutaan tästä somemaailman vaikutuksesta. Sä oot perehtynyt some-ilmiöihin, kuten kuplautuminen. Nyt tulee ihan semmoinen vähän niin kuin mummo-olo, mutta kysynpähän kuitenkin kaverin puolesta että mitä tämä kuplautuminen siis tarkoittaa? No joo, kuplautuminen onkin itse asiassa tähän väliin tosi hyvä termi, koska tässä leidit juuri kertoo, että on tosi vaikea ehkä niin kuin mitata sitä, että miten vaikka empatiataidot on sitten kehittynyt tai heikentynyt. Mutta se, mitä sen ollaan pystytty kyllä mittaamaan, on se, mitä niin kuin sosiaalisessa mediassa esimerkiksi tapahtuu tämmöistä radikalisoitumista, mikä sitten taas voidaan yhdistää tähän. Ja tämmöisillä puhutaan sitten kuplautumisesta tai puhutaan kaikukammioista tai sosiaalisista kuplista, millä tahansa nimellä halutaan näistä niin kuin puhua. Me puhutaan siis tämmöisistä samanmielisten yhteisöistä. Ja tämä ilmiö on tietyllä tapaa ollut kyllä olemassa ennenkin sosiaalista mediaa, mutta tuossa 2010-luvulla, kun sosiaalinen media on tullut, niin tämä ilmiö on hyvin vahvasti niin kuin radikalisoitunut ja siirtynyt sinne someen. Eli meillä on somessa paljon semmoisia yhteisöjä, jotka tietyllä tapaa koko ajan vahvistaa sitä omaa olemassa olevaa maailmankuvaansa ja sitä omaa ajattelutapaansa. Tämä maailmankuva vahvistuu siellä, kun siellä on niitä samanhenkisiä ihmisiä, jotka puhuu niistä samoista asioista ja puhuu niillä samoilla näkökulmilla. Mutta myös koska se algoritmi, mikä siellä sosiaalisessa mediassa ohjaa sitä sisältöä, niin se suosii myös tätä kuplautumista. Eli meille näytetään sitä semmoista meidän omaa maailmankuvaa tukevaa sisältöä. Ja tämähän on sinänsä myös positiivinen asia. Esimerkiksi näiden yhteisöjen avulla moni on löytänyt niin kuin ystäviä, varsinkin niin kuin ehkä vaikka harvinaisempien harrastuksien ympärillä. Mutta sitten siinä on myös se huono puoli, että se maailmankuva voi jäädä hyvin suppeaksi.
Ja myöskin nämä kuplat sitten lisää tämmöisen dis- ja misinformaation leviämistä. Ja näillä sitten taas viitataan tämmöiseen valheelliseen tietoon, joka on sitten joko tarkoituksenmukaisesti tai sitten ihan vahingossa levitettyä. Ja näissä kuplissa myös tämä disinformaatio leviää, ja sitten tämä disinformaatio voi vaikuttaa siihen maailmankuvan muotoutumiseen. Ja sitten kun me mietitään tätä niin kuin lasten ja nuorten näkökulmasta, niin lapsillahan se niin kuin oma maailmankuva vielä niin kuin aika paljon hakee sitä muotoaan. Se ei ole millään tapaa niin kuin valmis, eikä pidäkään olla. Mutta jos se lapsi viettää tosi paljon aikaa siellä sosiaalisessa mediassa, missä sitä sen omaa jollain tavalla muodostunutta maailmankuvaa ruokitaan, niin se voi jäädä aika yksipuoliseksi ja se voi myös muodostua hyvin haitalliseksi se maailmankuva. Tässä otan tämmöisenä pienenä aasinsiltana. Hienosti itse asiassa nämä termit tuli nyt perusteltua. Mä veikkaan, että en ole ainoa tässä vanhempainillassa, joka ei nyt kuplautumista tiennyt, mutta sä sanoit sen hienosti, että mitä asioita siellä sosiaalisessa mediassa ruokitaan ja sitten taas toisaalta mitä ei ruokita. Anu, viittaan siihen, mitä aikaisemminkin sanoit, että sä oot erityisesti perehtynyt nuorten syömishäiriöihin ja niihin liittyviin ilmiöihin, kuten me puhutaan siis itsetunnosta silloin. Vaikuttaako sosiaalinen media sun mielestä eri tavoin poikiin versus tyttöihin? Joo, se on hirveän tärkeä ja hyvä kysymys ja siitähän meillä on paljon tutkimustietoa kyllä, että vaikuttaa eri tavoin. Ja kyllä niin kuin tyttöihin sosiaalinen media, ainakin nämä haitat, niin vaikuttavat selvästi enemmän, että se on osoitettu. Että jos nyt isoja linjoja katsotaan, niin pojilla enemmän korostuu siis haitallinen pelaaminen, väkivalta, sotapelit, sitten hieman myöhemmin rahapelit. Tytöillä taas haitallinen somen käyttö ja se haitallinen sisältö siellä. Ja tytöt on jotenkin alttiimpia niin kuin niille haitallisille vaikutuksille, mitä sieltä tulee. Ja yksi on tietysti sitten tämä kehonkuvan ilmiöt, syömishäiriökäyttäytyminen, mikä siellä leviää. Ja syömishäiriöt on lisääntyneet ja covidin aikana, erityisesti silloin kun netissä oltiin tosi paljon, niin ne levisi ja ikävä kyllä lisääntyvät ja siirtyvät yhä nuorempiin ikäryhmiin. Et kun me puhutaan, niin kuin, että minkä ikäisillä eniten lisääntyi, niin 10-14-vuotiailla. Ja siis tosiaan esimerkiksi nyt, mä sanon Englannissa, tämmöiset ensiapuun johtaneet käynnit, niin nehän yli 6-kertaistui, siis 10 vuodessa siinä oli covid-aika mukana näissä nuorimmissa ikäryhmissä. Tämä on tietenkin erittäin valitettavaa kuulla, että varsinkin kuinka nuorista siis tytöistäkin tässä syömishäiriöyhteydessä on kyse. Mä huomasin, että Essi siellä vähän jo viittailikin tuossa, mutta myös mua kiinnostaa, Essi, kysyä myös tämä algoritmi, miten se siis toimii, koska me senkin suhteen saatetaan me aikuiset olla vähän harhaluulossa. No joo, ehkä tämmöinen niin kuin yleinen harhaluulo, mikä näihin algoritmeihin liittyy, oli jotenkin se, että ne algoritmit olisi niin kuin palvelemassa sua. Tuossa meidän aikaisemmassa keskustelussa, mikä tässä oli, niin tuotiin esiin se, että niissä on hyvin vahvat tämmöiset kaupalliset voimat ja niiden on tarkoitus koukuttaa. Ja koska niiden tarkoitus on koukuttaa, niin moni kuvittelee, että sitten sen algoritmin jotenkin tehtävä olisi niin kuin tuottaa sulle jotenkin ihanaa ja niin kuin sellaista sisältöä, mikä sitten saa sit hyvälle mielelle ja saa sut pysymään siellä. Mutta näin ei valitettavasti ole, vaan se algoritmihan on siis tekoäly, eikä edes järkyttävän älykäs sellainen, vaan enemmänkin voidaan puhua tämmöisestä tyhmästä älystä, joka ajattelee, että okei, sä vietit tämän sisällön parissa aikaa, aion näyttää sinulle tätä sisältöä lisää. Ja sitten kun me mennään siihen, että siellä sosiaalisessa mediassa meille tulee tosi paljon erilaista sisältöä, okei, siellä on sitä kivaa sisältöä, mitä me jäädään katsomaan, mutta ehkä semmoinen niinku hyvä esimerkki tästä on, niinku, että moni on varmaan törmännyt semmoisiin finnien puristeluvideoihin. Niitä on aika paljon somessa. Ja siis finnien puristeluvideo? Finnien puristeluvideo. Mä en usko, että kukaan ajattelee, että tää on jotenkin tosi ihanaa ja tää on jotenkin niinku ihan supermiellyttävää. Kukaan ei ajattele niin. Mutta ihmisellä on semmoinen pakottava tarve, kun se näkee jotain vähän ällöttävää tai inhottavaa, jotain, mikä herättää jonkun tunnereaktion, niin se haluaa jäädä kattoo sitä. Ja voidaan puhuakin tämmöisistäkin termistä kuin vaikka tämmöinen morbidi uteliaisuus. Eli meitä kiinnostaa myös ne semmoiset kauhistuttavat asiat.
Ja silloin, jos sun silmille sattuu sieltä joku tämmöinen kauhistuttava video, mitä sä jäät katsomaan, niin algoritmihan tulkitsee sen niin, että tämä kiinnostaa sinua. Minä näytän tätä sinulle. Ja tästä me voidaan ottaa aasinsilta vaikka näihin syömishäiriöihin. Niin se on oikeasti sen algoritmin kanssa aika lyhyt matka siitä, että sä etit sieltä somesta vaikka jotain terveellisiä välipalareseptejä. Niin siihen yhtäkkiä saat semmoista vaikka sairaaloista laihuutta ihannoivien videoiden parissa. Se matka on tosi lyhyt ja sitä ei niin kuin kaikki välttämättä sillä ei ymmärrä. Ei varmasti, musta tuntuu, että me aikuisetkaan ei ymmärretä sitä, mutta ymmärretään tämä seuraava tutkimustieto, mikä nyt teille näytetään. Eli myöhemmin älylaitteen saaneet lapset nukkuvat keskimäärin paremmin öisin. Tämä on myös semmoinen hyvä fakta muistaa, koska se uni on todella tärkeää. Ei pelkästään lapsille, vaan myös meille aikuisille. Katri, tässähän on nyt kuitenkin niin, että some sekä lapsille että nuorille on tärkeä, siinä mielessä tärkeä, että sehän on osa elämää. Tänä päivänä me eletään hyvin vahvasti tämmöisessä digiajassa ja tietynlaisia digitaitojakin tulee olla jo pelkästään valmistaa niin kuin työelämään sit näitä nuoria. Niin onko tämä virtuaalinen vuorovaikutus, mitä sä koet, onko se aitoa vuorovaikutusta? No on se siinä mielessä aitoa, että on myöskin yhteyksiä sen välillä, että kuinka paljon lapset ja nuoret viettää ystävien kanssa aikaa netissä. Plus siis siihen, että kuinka paljon he viettää kasvotusten, että ne kulkee vähän niin kuin käsi kädessä. Mutta aivojen näkökulmasta, varsinkin meidän empatiamekanismien näkökulmasta, niin jotain tosi olennaista, monta tosi olennaista asiaa jää puuttumaan, kun kohdataan toinen ruudun kautta. Että meidän aivojen peilisolut ei vaikka toimi niin tehokkaasti, kun nähdään toisen liikehdintää videolta, kuin että se olisi tuossa oikeasti kasvatusten. Niin tunteet ei tartu niin paljon, toisten tunnelmat ja mielentilat ei kosketa niin paljon. Tulee paljon enemmän väärin ymmärryksiä, varsinkin jos on tekstipohjasta se viestintä, että oletetaan väärin sen toisen mielentiloista, kun ei nähdä sitä. Joskus tahalla, joskus tahattomasti. Kyllä, ja se ei hyvässä kuin pahassa, niin saattaa tuntua asiat vähemmän, että on helpompi solvata, helpompi niin kuin olla toiselle julma. Mutta kerta kaikkiaan sitten netissä on aina viivettä, että me ei päästä siihen samaan rytmiin, siihen samaan läsnäolon kokemukseen. Meidän aivojen rytmien toiminta ei synkkaudu samaan tapaan kuin kasvatusten. Ja kyllähän moni kokee sen, että jotain siitä puuttuu. Vaikka näkisikin videokuvan, niin jotain kyllä puuttuu. Anu, mua kiinnostaa kysyä sulta sun työkuvan kautta, miten näet, onko tämä digiaika ja tämä nuorten älylaitteiden käyttö tuonut jotain hyviä asioita myös? Ootko huomannut sen, koska paljoltihan puhutaan nyt niistä negatiivisista vaikutuksista, tietenkin esimerkiksi syömishäiriö ja siihen viittaavat asiat, mistä aikaisemmin kerroitkin, mutta näetkö, että se on jonkun ihmisen kohdalla ruokkinut positiivisesti semmoista henkistä kasvua tai itsetuntoa tai just, että on ystäviä löytynyt jotenkin sitä kautta? Onko se tehnyt hyvää? Joo, mä ajattelin, että se on hirveän tärkeää nostaa myös nämä näkökannat. Nehän on tullut tässä keskustelussa myös esille, että tavallaan ystävien löytäminen ja semmoista viiteryhmien tuen löytäminen, varsinkin silloin, jos nuori kokee itsensä yksinäiseksi, niin se on nykyään siinä on hirveän paljon enemmän mahdollisuuksia löytää yhteyksiä sillä tavalla, että toki paljon mä ajattelen, että siellä on myös hyvää, mutta se vaatii jotenkin sen, että se olisi niin kuin järkevästi säädeltyä ja sellaista, että se tukee kehitystä. Niin, ja se onkin se hyvä kysymys, että miten tavallaan se säätely sitten tapahtuu. Mitä mieltä, Katri, sä olet tästä? No, tässä tarvitaan just vanhemmilta, muilta aikuisilta paljon tukea, että koska se lapsen ja nuorenkin itsesäätely kehittyy vielä, niin he ei pysty kerta kaikkiaan reflektoimaan, että onko tämä nyt liikaa ja pitäisikö mun olla ulkona tai jo nukkumassa. Ja siitäkin on näyttöä, että vanhempien tavat käyttää älylaitteita vaikuttaa siihen, että onko lapsella ongelmia. Oli yksi sellainen tutkimus, että jos vanhemmilla oli aina pöydässä, että aina ruokailtiin sen ruudun äärellä, niin sitten todennäköisemmin lapsella oli siinä käytössä ongelmia, tämmöisiä riippuvuuskaltaisia ongelmia. Että se aikuisen oma esimerkki. Ja sitten erään tutkimuksen mukaan se hyvä suhde lapseen ylipäätään ei niin kuin mitenkään teknologiaan liittyvä, vaan se kuinka hyvin synkkaa, kuinka hyvä ja se vuorovaikutus. Avoin keskusteluyhteys. Niin se sitten ennustaa vähäisempiä ongelmia. Essi, samalla kun siellä viittasit, niin kysyn myös, että voiko jo alaikäisen kanssa sun mielestä keskustella esimerkiksi siitä, että mikä netissä on totta ja mikä ei, koska tämä keskustelu olisi joskus ihan hyvä käydä vähän vanhempiakin kanssa. Joo, tästä olisi varmaan ihan hyvä keskustella vähän kaikkien kanssa, ei pelkästään niin kuin lasten kanssa. Että,
se on vähän silleen monimutkainen juttu, että en välttämättä lähtisi alle kouluikäiselle lapselle selittämään algoritmeja, koska en lähtisi sitä selittämään välttämättä kauhean monelle aikuisellekaan, miten ne algoritmit lopulta toimii, koska se on semmoinen niin kuin suo, mihin ei halua upota. Mutta sitten taas sen sijaan se, että olisi tosi tärkeää, että lapsi oppisi jollain tapaa niin kuin reflektoimaan sitä, että miltä vaikka se sisältö, mitä omille silmille tulee, niin miltä se niin kuin tuntuu itsestä. Sitten olisi hyvä, että se lapsi pystyisi vähän niin kuin pohtimaan sitä, että miksi tämä sisältö on jaettu tänne, mikä on ollut se niin kuin tarkoitusperä tässä ja että minkälaista niin kuin, mielikuvaa tai minkälaisia asioita se sen sisällön jakaja on mahdollisesti pyrkinyt sillä niin kuin saavuttamaan. Niin nämä on sellaisia asioita, mistä kannattaa niin kuin puhua ja erityisesti se niin kuin tunteet, mitä se herättää. Ja sitten sitä kautta ehkä niin kuin keskustella siitä, että onko tämä edes totta, mitä sä näet. Ja sitten myöskin kertoo ehkä vähän siitä, että kuinka helppoa tavallaan on tehdä, koska lapsenhan voi olla tosi vaikea ymmärtää sitä, että jos joku video vaikka näyttää tosi aidolta tai se näyttää siltä, että se on tapahtunut, niin se lapsen voi olla tosi vaikea niin kuin ymmärtää sitä, että tämä ei ole totta, ellei siitä sit keskustella, että nykyään pystyy tämmöisiä tosi helposti feikkaamaan. Ole hyvä, Anu. Vielä nopeasti, meidän aika on ihan juoksemassa loppuun. Joo, tästä tuli mieleen, että mä ajattelen, että siis siitä lähdekritiikistä puhuminen lasten kanssa on ihan hirveän tärkeää, vaikka se on äärettömän vaikea aihe, siis koska kaikki tieto on suhteellista, niin lopulta siis se on hyvin vaikea aihe, mutta silti ei sitä kyllä pidä väistää, koska he niin kuin sen kohtaa ja mä ajattelen, että siinäkin tavallaan se keskustelun käyminen, itse kävin sitä 10-vuotiaani kanssa, se oli todella vaikea keskustelu, ei siinä ole mitään yksiä oikeita vastauksia. Sitten meillä on totta kai tietoa, mikä on selvää niin kuin misinformaatiota ja näin, mutta eihän se ei sittenkään toimi maailma sillä tavalla. Mutta tämä on se maailma, jonka he kohtaa. Ja mä ajattelen kyllä siis meidän lapsista ja nuorista, että hehän on ihan hirveän monet valveutuneita ja osaavia näissä. Siis ihan älyttömän paljon osaavampia kuin me tässä, tai ainakaan minä. Tai minä. Niin, että kyllä niin kuin keskustelua kannattaa käydä ja oppia. Tuo on tosi tärkeä pointti, koska se on paljon vaikeampi sen lapsen ottaa sitä vastaan, jos se tuntuu, että se vanhempi, joka siitä asiasta puhuu, niin ei oikein tiedä, mistä puhuu. Ja sen takia ehkä myös se niin kuin vanhempien rooli siinä, että ottaa myös itse selvää näistä asioista. Ja tässä koko tämän reilun tunnin ajan keskustelun tiimoilta on tullut hyvin vahvasti esiin se, että se keskustelu ei jää vain vanhempain harteille, vaan että siinä otetaan monet eri tahot mukaan. Jos koetaan, että on tarve olla huolestunut jonkun nuoren vaikka somekäytöstä, niin silloinhan voi niin kuin pyytää aina ja tuleekin pyytää apua. Eikä näin? Kyllä vaan, joo. Ja sitten vanhemmat aina osaa syyllistää itseään ihan kaikesta. Kyllä vain. Huomannut. Niin tarkoitus ei ole tässä nyt kaikkia vastuuta heidän. Tämä on niin kuin yhteiskunnallinen keskustelu, joka pitäisi oikeastaan käydä. Ja sitähän me tässä nimenomaan ollaan nyt teidän kanssa käyty. Kiitoksia paljon. Mulla olisi ollut vielä vaikka kuinka paljon kysymyksiä, mutta jääköön ne sitten ensi kertaan. Erittäin tärkeää keskustelua ollaan käyty nyt tässä reilun tunnin ajan. Nyt toivon, että te jatkatte kaikki vanhemmat kotona keskustelua tämän avoimuuden ja yhteisöllisyyden kautta siellä kotona omien nuortenne kanssa. Ja muistakaa, että yhdessä ollaan tämän asian kanssa ja yhdessä tätä kehitystä viedään eteenpäin. Toivotan kaikille tässä kohti oikein mukavaa kevään loppua, kesän alkua ja vielä muistutuksena se, että tämä kyseinen kokonaisuudessaan tämä paneelikeskustelu säilyy täällä Yle Areena alustalla vielä seuraavan kuukauden ajan. Joten jos haluatte vähän refreshata, se on somesana, omaa muistianne näistä hyvistä vinkkeistä, niin tämän voi käydä katsomassa vaikka joka ilta uudestaan. Nyt ei muuta kuin mukavaa kesää. Nähdään taas. Moi moi.